Morjesta. Tasan 2 vuotta ja 2 viikkoa sitten ostin tämmösen TV verkkokaupasta, verkkokauppa.com. Ja no, nyt se on täysin mykkä. Punainen valo tuolla vilkkuu vaan ja ei sano yhtään mitään. Tää on siis Procasteri 55. 2018 vuonna on ostettu. Ja tosiaan tää valo täällä vilkkuu vaan, mutta mitä ei tapahdu mistään. Täällä on tää namiska tää takana. Ei tapahdu mitään vaikka sitä painelee. Ja näyttö tässä on päällä. Täälläkin näkyy lediä ja erikoinen surina täältä kuuluu. Ja ohjeenahan oli, että otetaan virrat pois. Ja siis mä oon kokeillut tää kuinka monta kertaa ja mulla oli yönkin pois virrat tästä päältä. Mutta ei auta mitään. Nyt tää menee niin oikeasti miten menikään, että tää välkyttää eka. Sitten tähän syttyy tuo ja päälle tuo punainen ledi. No, sitten kokeillaanpas tehdä jotakin. No niin, alkoi tuo ledi välkyttämään. Välkyttää vieläkin. No niin, nyt lähti näyttö päälle. Ja siihen se jäi. Elikkä tää nyt ei sano yhtään mitään. Ja tässä on takuu mennyt justiin umpeen. Tässä oli 2 vuoden takuu. Meni 2 viikkoa sitten umpeen. Eli tästä ei voi mitään muuta päätellä kuin, että älä osta Procasteria. Että tämmöstä tällä kertaa. Korjausvinkkejä otetaan kyllä vastaan, jos jollain semmoista sattus olla. Morjens. Tässä on vielä tän tarkat tiedot, jos jotakuta nää kiinnostaa.